Seuraavaksi olemme tämän langennut sinulle. Ja te jaan. Tämä on seuraavaksi sinulle todettu konekuulla. Tämä aikana muistaakseni X-Factor ohjelmassa kilpailussa pitäisi näin uusittu suoraan. Mahtava sanoa, että todettu. Sinussa oikein nähdä. Miksi aina sun jälkeesi katsomaan käy? Eikä sen tunteet valtaansa, ei tahdo tunnustaa. Mä oon langennut sinuun. Se kirjoittain, kun käytti kortti kansioltain. Irti tahtoon unohtaa, en sinusta rauhaa saa. Oon langennut sinuun. Se on vaan aina jää.